Joo, eli nyt tehdään semmoista oikein maailman helpointa omenapiirakkaa. Mä teen nyt pellillisen omenapiirakkaa. Tässä on 7 tämmöistä aika isoa omenaa. Nämä on 120 grammaa painaa tää. En tiedä lajiketta mikä on. Mut puutarhaomenoita on 120 grammaa. Eli mä kuorin ne, poistan siemenkodat ja kuutioin ne. Niin mä voin sitten mitata vaikka tarkalleen, että kuinka paljon niitä kuutioita sitten on. Koska omenat on eri kokoisia ja näin päin pois, niin mä sitten mittaan ne, että kuinka paljon tosta nyt tulee niitä kuutioita. Eli mä nyt ensin teen sen, mä kuutioin nämä ja pistän sitten pienen marinaadin niille, eli semmonen siirappisokeri niihin kuutioihin. Ja sitten ne jää siihen maustumaan ja sitten tehdään se helppo taikina. Aloitellaan nyt näistä. Mä punnitsen nyt. Tässä on 7 omenaa, joista on otettu siemenkodat pois ja kuoret, niin punnitaan, nollataan toi ja laitetaan nää tänne. Niin katsotaan paljon tässä on omenaa, niin vähän tiedätte suurin piirtein. $700 grammaa on tasan nyt tässä omenoita. Eli on omenat, joista on otettu kuoret ja siemenet pois. 700 grammaa, 698. Hyvä, sitten kuutioidaan. Ja mulla on tää tämmönen kirpputorin löytö. Tässä on tämmönen terä. Niin. Tuosta vaan. Mä laitan tän omenan nyt tällainen 3 osaan, niin tulee sopivan kokoisia. Eli tämmöisellä terällä pistetään toi omenani 3 osaan tällainen halkasen. Suurin piirtein sentin paksuisia. Vähän reilut. Se ei niin haittaa. Voihan nämä kuutioida ihan normaalisti keittiöveitselläkin, mutta mä tein nyt näin, koska mulla on tämmönen kiva laite. Sen verran.
Ja nyt kun mä teille tein tätä videoa, niin on hyvä, että mitataan kaikki. Kun mä oon yleensä aina siis tehnyt, että siinä on litra. Kun tää näyttää nyt isolta määrältä, niin laitetaanpas tähän näin vielä nämä. Kaikilla ei ole mahdollisuus punnita. Tässä on nyt litra. Tässä on ehkä 1 omenan verran ylimääräistä, niin. Laitetaan tuo litra sinne. Loput omenat, mitä tässä jäi nyt nämä näin, niin minä teen smoothien. Mähän teen smoothieita ja nää voi vaikka pakastaa, jos haluaa. Tai mä syön ne tollain jogurtin kanssa tai rahkan kanssa. Noin. Eli täällä nyt on litra kuutioitua omenaa. Jatketaan tästä eteenpäin. Maustetaan ne. Eli maustetaan nämä omenat. Sinne tulee 2 ruokalusikallista ihan tavallista sokeria. Sitten tulee kaneelia. Puolitoista teelusikallista, eli 1 ja puolikas. Näin. Ja sitten tähän tulee vielä siirappia. Kolme 4 ruokalusikallista, niin mä töräytän tästä. 1. Laitetaan 3, kun tuli sen verran reilu. 2. 3. 3 tommosta töräytystä siirappia. Sitten sekoitetaan. Tummaa siirappia. Näin. Ja jätetään maustumaan sivuun. Eli mä jätän tämän maustumaan tonne sivuun. Sitten tehdään taikina. Ja uuni laitetaan nyt päälle. Uuni laitetaan 200 asteeseen. Ja siis tää taikina on tosi helppo. Puuhaarukalla sekoitetaan. Laitetaan kuivat aineet tähän ensin. Tulee vehnäjauhoa, leivinjauhoa, soodaa, vaniljasokeria, sokeria. Sitten sen jälkeen laitetaan kananmunia, piimää ja tässä on 180 grammaa sulatettua voita, joka on jäähytetty. Mikrossa sulatin 180 grammaa voita. Eli mä laitan kuivat aineet ensin tänne. Tässä on 6 desiä vehnäjauhoja. Noin. Ja sinne laitetaan sitten, kun mä käytän piimää, niin mä laitan myös ruokasoodaa. Niin tulee 2 teelusikallista soodaa. Kaksi teelusikallista leivinjauhetta.
Ja 2 teelusikallista vaniljasokeria. Noin. Sekoitetaan. Sitten sinne tulee sokeria. Kolme desiä. Kolme desiä sokeria. Sekoitetaan. Sitten laitetaan tämä sulanut voi 180 grammaa ja se on jäähtynyt. Lisätään 3 kananmunaa. Ja piimää, rasvatonta piimää. Ja sitä laitetaan tänne niin 4 desiä. 1, 2, 3 ja 4. Ja sitten sekoitetaan. Kaikki sekaisin. Ja taikinaan ei kannata laittaa kanelia, koska tuossa omenassa nyt on se, joka laitetaan tähän päälle, niin kanelia. Mutta jos haluaa, niin toki voi laittaa. Näin. Ja ei haittaa, vaikka sinne jää vähän jauhopaakkuja. Ne siellä kyllä tasaantuu. Ei tarvii vaivata liikaa. Sitten laitetaan pellille. No niin, tässä on nyt uunipelli. Ja tämä uunipellin koko on 39 kertaa, ei kun näin, 39 kertaa 32. Eli 39 kertaa 32. Matala. Ja siihen laitetaan leivinpaperi. Kaadetaan pellille. Ja jos haluat tehdä
pienen piirakan, vaikka pyöreeseen vuokaan, niin puolita ainekset. Onnistuu ihan, mä oon tehnyt siis sillainkin. Ja levitetään. Noin. Siellä on nyt taikina pohjalla. Ja sitten laitetaan tästä, sekoitetaan vähän. Ja täältä vaan liemineen päivineen lusikoidaan. Mä oon tehnyt monta vuotta omenapiirakan näin ja mä halusin vähän kokeilla muutakin kuin laittaa niitä viipaleita ja tää on ollutkin sitten ihana, kun nää uppoo tänne taikinaan ihanasti. Ja tää liemi, tää on ihan mielettömän ihanaa. Ja just tosiaan tää litra niin on ollut mulla se määrä ja omenathan on aina eri kokoisia, niin tällainen mä oon saanut aina onnistuneen. Tästä tulee tosi semmonen mehukas ja kostea piirakka. Näin. Sinne vaan. Ja sitten kun täällä on tätä lientä vielä, niin sekin tänne mukaan. Ai että. Uuni ei ole ihan vielä lämmin. Odotetaan kun uuni lämpenee ja pistetään sitten uuniin. No niin, se on toisiksi alimaisella tasolla. 200 astetta ja noin 25 minuuttia. Katsotaan sitten. No niin, nyt on piirakka ollut täällä 23 minuuttia. Otetaan se pois sieltä. Ai että. Mä äsken kokeilin tikulla, niin se on kypsä. Minäpäs nostan sen sieltä pois. No niin. Ja tää ihana pähkinän ruskea väri tulee tosta siirapista. Tää on tosi ihanan näköinen. Ja on hyvä. Kypsää on. Ai että antaa sen siinä jäähtyä ja leikataan sitten
Nopea, älyttömän helppo, maukas omenapiirakka. Maistuu vaniljakastikkeen kanssa tai jätskin kanssa, mutta minä en yleensä, mä en tykkää, että on liian paljon kaikkea. Eli tää menee ihan tällaisenaan. Tää on niin maukas, että tämmöisenään menee kahvin kanssa. Ai että. Nam.